taas vauhdikkaamman viihteen aika. Nyt on muuten jännää. Tämä on Sirkuit e-Motorsports. Tervetuloa mukaan! Kisaajat ajavat formulasimulaattoreilla istuen monokokeissa. Hallintalaitteet ovat samanlaiset kuin oikeassa kilpa-autossa. Radan kuljettajat näkevät edessään olevilta ruuduilta kuin istuisivat oikean formulan puikoissa. Yhteydenpito kisan johtoon ja muihin kilpailijoihin tapahtuu tiimiradion kautta kuulokkeilla ja mikrofonilla. Kisassa on 6 jännittävää alkuerää, joissa jokaisessa 5 kuljettajaa. Jokaisen alkuerän 2 parasta etenee semifinaalivaiheeseen. Myös rannalle jääneestä löytyy semifinalisteja, sillä nopeimman aikajokierroksen alkuerissä ajanut, ei jatkoon päässyt, nousee välieriin. Semifinaalilähdöt täydentyvät vielä mustilla hevosilla, jotka ovat juontajiemme Emman ja Kallen valitsemia. Lopulta finaalissa kohtaa 6 kovinta kuljettajaa. Ankaran mittelön jälkeen selvillä on kautta aikain ensimmäinen Sirkuit e-Motorsports-mestari. Voittaja odottaa huikea palkinto, Williamsin Formula 1-testi. Palkinto on siis aivan huikea. Niin muuten on. Pääsee F1:llä Williamsilla ajamaan. Onko se koskaan muuten tubettanut? No en todellakaan tubettanut, mutta mä tiedän yhden pikkusen broomaan jätkän, jota mä lähden hakemaan nyt. Mahtavaa. Me katsotaan sillä välin, kuka on meidän ensimmäinen kilpailija. Moro, tässä on mun valtakuntani ja mä aion voittaa tässä kaba. Minkäs rata tästä nyt pistäisi? No mä pistän Asseni, koska Assenissa mä oon ajanut eniten. Mä oon Patrik Pulkkinen, mä oon 14-vuotias. Mä harrastan rattamoottoripyöräilyä ja ajan Ajomotorsportin ja Red Bullin tallissa. Ja mut voi löytää MotoGP15-pelistä. Se on oikeesti tosi siistiä, että mä oon päässyt tämmöseen PlayStation-peliin. No kyllä, Red Bullin saa ihan ite juoda, mut tietenkin sen varassa, ettei juo sitä liikaa. Kyllä sitä ralli-englantia aika paljon on tultu vedettyä. Ja pääkielenä on tuolla varikolla espanjaa ja sitten sivulla puhutaan englantia, mutta koulussa mä kyllä harjoittelen espanjaa. Tervetuloa kansainvälinen nuori mies, Patrik. No on ollut koeviikko koulussa, mutta kyllä mä ne muutenkin aion voittaa. Morjens. Hei, nyt ei puhuta espanjaa, vaan ihan selkeätä suomen kieltä. Ootko tullut voittamaan tänne? Totta kai. Voi kun sä oot niin sulonen, en mä kestä. Mä ehkä syön sut. Mee tonne auto numero 5 tsemppiin kisaan. Kiitos. Seuraavaksi tutustutaan kilpailu numeroon 2, joka on sosiaalisen median kautta osallistunut ja tavoittelee unelmia. Sirkuit e-Motorsport. Terveisiä Kööpenhaminasta. Mä haluan haastaa Palanderin ja mä haluan haastaa kaikki muutkin, jotka uskaltaa tulla mun kanssa ajamaan. Katsotaan 1-2 kierrosta, että miten ne menee ja sitten hyökätään takaa ohi. Mitäs nyt, hei, viime kerralla somevoittaja tuli ja otti koko kisan voiton, niin tuoks tähän paineita? Ei sit oo paineita. Mä ehkä asetan muille vähän paineita tossa kisassa. Aa, no niin. No mut hei, ei siinä pidemmittä puheitta. Auto numero 4, ole hyvä ja tee tsemppiä. Tässä meillä on tällainen V8 Thunder Cars-luokan Camaro. 6,3-litrainen V8 liikkuu ihan iloisesti. Toni Lähteenmäki, 24-vuotias yrittäjä Akaasta. Ajan kilpaa Chevrolet Camarolla ja Honda Civicillä. Ja tässä meillä on tällainen vakio 1600-luokan Honda Civic, millä mä ajan sitten jääradan SM-sarjan näin talvissa. Hondan kanssa on tullut vähän enemmänkin menestystä, että radalta 2011 ja 2012 mestaruudet ja jääradalta 1 Suomen mestaruus, 1 hopea. Ja Camarollakin on mennyt ihan hyvin radalla, että kerran pronssilla ja pari hopeeta siihen päälle. Ja tässä meillä on samanlainen vakio 1600-luokan Honda Civic, mutta rataversio. Ja tässä on nokkakärki. Kohta nähdään kukaan kuka. Tervetuloa Akaamies, Toni Lähteenmäki. Mulla on kokemusta myös näistä simulaattoreista.
On ne kumminkin aina ihan oma maailmansa tämmösekin. Mutta suhteellisen lähellä nykypäivän vehkeä. Mä katsoin, että sulla on jonkinnäköiset nokkakärryt mukana, mutta ei ihan tainnut tällä kertaa. Ei tullut tänne asti, joo. No miten tää nyt yhdistyy sitten? Minkälaisella fiiliksellä? Ihan hyvällä, että voitosta lähdetään ajaa. No niin, mahtavaa. Ei mitään muuta kuin hei, autonumero 3 ja sinne ja tsemppiä. Onkohan Kalle päässyt jo tubetuksen saloihin? Ja kuka sen suojatti on tänään? Lähdetään katsomaan. Mikä sun oikea titteli nyt niin kuin on? Onko se tubettaja? No mä koen olevani kyllä tubettaja, joo. Lakko. Paljon sulla seuraajia? Tällä hetkellä noin 320 000. Kyllä. Eli YouTubeen? Joo, YouTubeen kyllä. Sinne. Ja siellä niitä videoita katsotaan oikeastaan reilu 5 miljoonaa kertaa kuukaudessa. Joo. Aivan käsittämätön määrä. Ne on ihan hulluja lukuja. Saat se liksaa sinne? Joo. Sä elät sillä täysin. Ei tarvitse muuta duunia. Siistiä. Mulla kertoo, kun saa tehdä sitä, mitä haluaa. Niin. Ei se tunnu duunilta. Ihan se saatana siistiä. Hammastahna tai sininen marja? Oletko täältä kotoisin Espoosta? En oo kotoisin. Mä oon kotoisin Jämsästä, Keski-Suomesta. Ai sieltä kato Jämsän pikkukylän poikiit. Suoraan mehtästä. Himoksen miehiä. Kyllä. Kuinka usein sä teet niitä videoita? Mä pyrin oikeastaan tekemään sillä niin kuin 2-3 videoa viikossa. Joo. Että se vie niin kuin mulla kuitenkin sen verran aikaa se videoiden editointi, koska mä haluan nähdä siihen laatuun vaivaan. Niin kuvaa, editoi, kaikki tein itse. Oikeastaan kaikki videot teen sillä ilman käsikirjoitusta. Joo. Aika spontaanisti vedän. Mikä se sun kanavan nimi on? Se löytyy nimellä Lakko tällä hetkellä. Lakko. Heittoistuin! Se on Lakko tässä, terve. Kyllä. Sillä on vähän pidempikin tarina, mistä se nimi on tullut. Aha. Se on tullut ihan ammattikoulun ajoista, että siellä oli yksi opettaja, joka poltti niin kuin ehkä askin päivään röökiä. Ja sitten se muuttui savuttomaksi se kampus ja me niinku kavereiden kanssa alettiin kutsumaan sitä nimellä Tupakkalakko. Ja se sitten oli päällimmäisenä mielessä, kun aloin kanavan nimeä keksimään. Mikä olisi nimi? No, pistetään Tupakkalakko tästä. Siitä se on oikeastaan lyhentynyt se lakko pelkästään käyttöön. Tuo on hyvä nimi, ei siinä mitään vikaa. Niin. Seuraavaksi otetaan sisään nettipelaaja Joe Leitola. Voittaa lähettää aina, totta kai. Tehdään parhaampaa, niin se riittää voittoa, niin se riittää voittoa. Terve mieheen! Hei, valmiusjoukkueen mies, kotipelailija, harrastelija, mites nämä kaksi yhdistyy? Ei millään tavalla. Ei millään tavalla, mutta rohkeus ainakin riittää. Toivottavasti. Todella paljon tsemppiä kisään, ei muuta kuin auto numero 2 ja Hana. Kiitos. Porukka on noin muuten kasassa, mutta Kalle ja Kalle suojat yllättäen taas puuttuu paikalta. Otetaan ne sisään! Nyt on kovaa kaveri. No näkö jää. Nyt jätkä vetää kyllä vähän kovilla, koska tässä on kuitenkin nyt tämmönen pelaaja kyseessä. Niin. No, sillä on elämä pelissä koko ajan. Ihan on kohta on aika laittaa aika jo käyn. Peli on Leave for Speed ja pelaajien asut on sävytetty autojen väreihin sopivaksi. Aika-ajoilla on kauaskantoiset seuraukset, sillä nopein aikajokierros on kovaa valuuttaa vielä alkuerien loputtua. Nopein, ei suoraan jatkoon päässyt, pääsee nimittäin välieriin. Kaikki kuskit ovat jo radalla. Kalle maalailee jo suuria suojattinsa lakon varalle. Hyvä, että luottoa löytyy. Ei muuten vetänyt huonosti. Lakko ihan liekeistä. Tämä on todella, tästä tulee kova taistelu. Tässä on kyllä semmoinen juttu, että tässä kannattaa pari kierrosta ottaa aika rauhassa. Niin. Sillä lailla, että lämmittää ne renkaat. Siinä voi tehdä oikeasti iso virhe, että vetää tässä nyt ensimmäisellä kierroksella pihalle. Niin, kato, siellä on heti. Heillä on heti siellä, niin. Lakko ei renkaitaan lämmitellyt. Huolettomuus kostautuu heti kättelyssä. No, aika ajoa on vielä paljon jäljellä. Tsemppiä, Lakko. Sitten toisaalle. Tyynyvuoren päällä ratin ylikurkkiva kasiluokkalainen Patrik on saanut renkaansa lämpimäksi. Ja kaasujalka alkaa olla tulessa. Lupaava aika Klaukkalan pojalta. Hyvä Patu! Kisailija, kato, se heti syttyy. Kato Patu aika. Ui, ui! Good job, Patrik. Ihan mieletön, ihan mieletön. Kyllä se kato sieltä lähtee. Rauhassa vaan.
Kaksi kovaa on kuitenkin aika ajoissa omilla sekuntiluvuillaan. Punapaitainen valmiusjoukkojen Joe on hamuamassa paalupaikkaa, mutta nokkakärryt kotiin jättänyt Akaanlahja Toni ei anna ilmaiseksi mitään. Pikemminkin päin vastoin. Joen aika on kova, mutta ei riittävä. Sinisessä teryleinissä autoaan komentava Toni kiidättää menopelinsä paalulle. Ihan mielenpikainen aika tuli hei Tonilta. Meni 43-21. Aika selkeät pohjat. Kärkikaksikko ei yllätä, mutta Kallen suojatti tubettaja tähti Lakko räjäyttää pommin nousemalla kolmanneksi. Kalle voi olla syystäkin ylpeä. Kato Lakko kolmanneksi! Hyvä! Loistavaa! No nyt on kyllä äimäkäkänä. Jätkän tota opit on mennyt. On todellakin. Emman puolueettomuus on koetuksella Klaukkalan moottoripyöräpojan kanssa. Patrik saa nauttia juontajattaren kannustuksesta. Ui Patrik, viimeiset kierrokset, hyvä Patrik! Se ei kuitenkaan riitä aika-ajoissa. Nelos sijaa korkeammalle. Kärkeen kaasutti siis Toni, toiseksi Joe ja kolmanneksi suuryllättäjä Lakko. Patrik peittosi somehaastaja Söden. Huomionarvoista on, että tästä aika-ajosta ei löydy Jesse Anttilan lyönyttä, kun puhutaan siitä nopeimmasta kierroksesta. Näin ensimmäisessä alkuerässä esiintynyt Kempeleen mies on yhä tyrkyllä välieriin. Nopeet solut, niin niillä yritetään vielä roikkua mukana, mutta katsotaan miten käy. Siellä on varmasti tulossa vahvoja kavereita jatkossakin. Katkon jälkeen selviää välieriin kiihdyttävä kaksikko. Pysy mukana! Takaisin. Paalupaikan ajanut Toni on tässä mulla vieressä. Oliko sun taktisesti tämä veto, että sulla on täällä ihan huikee kannustusjoukko mukana ajohaalareissa? Onko se tän sun menestyksen salaisuus? No sanotaanko näin, että ikinä en ole vielä mitään voittanut, kun ne on ollut mukana. Että jos nyt kääntös tuuri. Mut kaikki meni kuitenkin kuin Strömsössä tässä sun aika-ajossa. Mikä sun taktiikka on tähän kilpailuun? Koitaan piikkiä ja sitten vaan omaa ajoa. Koitaan pitää autotiellä, niin eiköhän se voitto sieltä tule. Kolmanneksi ajanut Kalle Palanderin suojatti. Lakko veti myös aika hyvin. Minkälaisia ohjeita hän on mahdollisesti saanut? Oli muuten hyvä veto. Se meni ihan jees, se meni yllättävän hyvin. Ja se alku oli todella kankea, mutta jätkä rupesi parantaa sen jälkeen. Ihan lopussa kahdella viimeisellä. Joo, pikkuhiljaa kato, kun renkaat lämpenee, niin mä aloin oppia nämä tämmöiset jutut näissä autourheilussa. Kolmas paikka on aika hyvä lähteä. Se on joo, se on todella hyvä paikka lähteä. Mutta mä voin antaa pikku vinkkinä, kun sä et ole hirveästi ajanut tuolla niin, tuota kisahommaa. Mm. Siinä on vähän enemmän sitä härdeliä. Siihen eka kurliin, kun lähdet siitä startista, niin iisisti. Ja sitten on kylmät renkaat siinä alussa vielä. Niin anna muitten tehdä virheet. Joo. Joo, siinähän voi keilata toiset pois tieltä. Niin. Näin tehdään. Sillä muuten lähdetään. Lähdetään sinne. Onko yleisö ja kilpailijat valmiina? Yeah! Kilpaillaan nyt! Peli on Leap for Speed ja pelaajien paitojen värit täsmäävät autojen värityksen kanssa. Nokkakärry-ekspertti Toni kiitää paalupaikalta kärkeen. Kallen suojatti tupettaja Kuru Lakko yllättää kaikkia sinkoa autonsa toiseksi heti lähdön jälkeen. Aika tiukka on. Nyt kyllä kolahtaa. Siinä on jo... Oi. Katea Söden kakkosen sieltä takaa. Sinkka. Hyvä Söle. Oi, ja siellä jo Patrikkaa seinää. Oi. Söderholmilla aina ihan hirveä munkki oikeesti. Hyvä Söle! Toni selviää rytäkästä ehjin nahoin ja ajaa karkuun. Takana käydään kutkuttavan tiukkaa taistelua toisesta jatkopaikasta. Hyvä Söle! Lakko ihan hanuriskiin. Sieltä tullaan. Kun suljet tolle Lakolle! Hyvä Lakko, kakkosena ollaan! Tää on hyvä sulle, pidättää! Aivan sikailu siis! Tää on hyvää kisaa nyt. Kato! Ajattaako seinää? Siitä niin. Kato, sulkee ihan röyhkeesti.
Molemmat pyörättä! Ei oo totta. Nyt rytisee. Ensimmäisenä pyörättänyt Patrik pääsee kuittaamaan somehaastaja Söden ja lakon ohi ja nousee kolmanneksi. Kolmantena, hyvä! Mun sydänkäpyinen tuli ja hyötyin tilanteesta. Nyt värisee. Nyt värisee kuin entisellä tytöllä treffi-iltana. Mutta asia. Toni ajaa yhä kärjessä ja on karkaamassa muilta. Takana käydään tiukkaa taistelua ja sitten rytisee taas. Oi, Patrik, valitettavasti. Nyt ihan vaan rauhassa sieltä. Nyt on ollut tosi tapahtumarikas kisa tähän mennessä. Todellakin. Mietitään kuitenkin, että 4 kerrosta vasta ajettu. Tässä voi tapahtua ihan mitä tahansa. Tällä hetkellä kyllä Toni vetää aika maisemaa. Ja niin myös Joe tulee tuolta aika tasaisesti kakkosena. Anteeksi, mitä vetää? Maisemaa. Aha, mitä se tarkoittaa? Tarkoittaa sitä, että mennään niinku ihan maisemaan. Eli ollaan ihan, tiedätkö sä? Niin. Ajetaan karkku. Tää on just tätä autourheilijaa. On. Ajetaan maisemaa. Siis maisema. Kärjessä maisemia katselee Toni. Edelleen ja kovaa mennään. Kakkoseksi on noussut salakavalasti kaikessa hiljaisuudessa punapaitainen Joe. Kolmosena porhaltaa vihreäpaitainen Kallen suojattu tupettaja tähti Lakko. Somehaastaja Söde ajaa 4. Kolaroituaan alkukierroksilla Lakon kanssa. 5. hurjaa vauhtia pitää epäonen soturi Patrik. 8. ei anna tuumaakaan periksi. Loppuratkaisun hämöttäessä ilmeet tiukkenevat ja keskittyneisyyden aiheuttaman värähtelyn voi aistia, jopa haistaa. Nyt on leikki kaukana. Mut hei siis, täytyy kyllä sanoa, että sun suojatti vetää tällä hetkellä aika hyvin. Toki pallilla. Mun täytyy kyllä ehkä sanoa, että sulle ei välttämättä ole mitään tekemistä tämän asian kanssa, vaan sen kanssa, että Lakko osaa vaan yksinkertaisesti ajaa. Mutta... Kyllä! Mä olen henkisesti valmistanut Lakon nyt tähän tilanteeseen. Niin totta kai. Parhaani totta mukaan. Joo. Vetää hyvin. Tunnelman mainio, sillä Akaan ajohaalariporukka on tullut kannustamaan kärjessä ylivoimaisesti kaasuttelevaa Tonia. Mies itse ei ole tilanteesta moksiskaan. Nyt painellaan jo kierroksella ohi teknisistä ongelmista kärsineen Patrikin. Kierroksia ei ole enää paljon jäljellä, ja se näkyy. Nämähän on raastavia, hermoja raastavia kierroksia, eikö se? Kyllä, siinäkin oli aika lähellä. Ihan limitillä vetää, vaikka kunnon kaula. Ihan limitillä vetää. On kyllä vakuuttava tekemistä. Oi, mutta ei ollutkaan, just pääsit sanomasta. Näitä kaikki yhdistää yksi asia. Kaikki, ketkä menee kovaa, niin ne on ihan pienet liikkeet. Ehkä sun kannattaa muistaa se seuraava kerran, kun sulla tulee uusi suojatti. Joo, mä sanoin koko ajan pienet liikkeet ja isot toiveet. Niin. Joo. Isot toiveet voivat toteutua, sillä tubettajastara Lakko on 3. ja jahtaa toista jatkopaikkaa tosissaan. Aikaa ei ole paljon, sillä viimeinen kierros on jo käynnissä. Joe on vankasti kiinni kakkospaikassa. Mennään kuitenkin sen kuuluisan pienen marginaalin sisällä. Yksi asia on kuitenkin varma. Akaan nokkakärrymies on vailla uhkaajia. On ollut koko päivän. Haalarihemmot saavat siis huutaa syystä, kun Akaan kultapoika kurvaa lähemmäs Formula 1 testiunelma. Sieltä tulee Toni maaliin. Hyvä Toni! Tällä kertaa pääsit kyllä yllättävän helpolla. Todennäköisesti vastus kovenee koko ajan, mitä pidemmälle mennään. Finaaliin yritetään vielä voittaa. Good job ja onnittelut tosiaan Toni. Tiimille kiitokset, että auto rokkasi ja kuskikin jotenkin. Ylivoimaisilla vehkeillä aina hieno ajaa. Tässä piinavan jännitysnäytelmän lopulliset tulokset. 5. ajoi taistellen epäonnen soturi Patrik. Vaikka tänään ei kulkenutkaan parhaalla tavalla, niin Patrikista kuullaan vielä. Moottorimies ilman muuta. Olisin halunnut päästä vielä jatkoon ja tein tyhmiä virheitä kisassa ja pyörin monta kertaa tuolla ympyrää, niin kyllä se vähän pistää harmittamaan. Mä ymmärrän kyllä tätä nuorta Patrikkiä, että koville ottaa, mutta varmasti kuullaan vielä kaverista paljon. 4. kurvasi Kööpenhaminan tuliainen.
Tällä kertaa somehaastaja Söde ei kyennyt samanlaisiin urotekoihin kuin ensimmäisen alkuerän voittanut Janne. Hyvä yritys silti. Kolmanneksi kipusi tubettaja Lakko. Kallen suojatilla kisa meni siis lähes, no, tuubiin. Lakko! Ai että! Ne meni hyvin. Kolmas sija siinä, kato, mitä oli kaulossa, ei tässä voi muuta kuin hymyillä. Hyvin meni. Hiipivänä haamuna taustalta toiseksi ja jatkoon kipusi jo. Kyllä nyt valmistaudun siihen, että siihen joutuu, jos haluan voittaa, niin joutuu tekemään duunin. Nyt ei se duuni, mitä teen, niin ei nyt riittänyt siihen sitten voittoon. Kakkospallihan sieltä tuli. Oli piru jees. Nautin joka hetkestä. Mutta voiton vei pro-kuljettaja Toni Lähteenmäki. Ihan hyvin meni, että aika ajassa keulille ja kisassa sai oikeastaan yksinään ruisailla maalla. Siis ihan mahtavaa oli saada teikäläinen messiin tänne näin. Ja mä oon oikeasti aika yllättynyt tästä nyt, että miten Kalle hoiti tämän homman. Tai musta tuntuu, että sille ei oikeasti ollut mitään tekemistä sen kanssa, että sä olit hyvä. Ei sulla ollut mitään tekemistä. Okei, no oli. Hyvä ajo oikeesti. Oli hyvän näköistä. Ei tehnyt virheitä, rauhallista. Totta. Ihan päällikköä vedä. Ja hei, Mitsku kaulassa. Jep. Mainetta kunniaa. Kiitos sulle. Kiitos. Hei, ensi viikkoon. Ootko tänne koskaan ollut pelle? On monestikin. Se on legendaarinen paikka autourheilijoille. Ootko itse? En ikinä. Mä en edes tiedä, missä se on. Se on Vantaalla nykyistä. Se on olo. No ei se ole, kun se on Myyrmannista. Minkä takia kaikki autourheilijat on Vantaalla? Niin, no ei me kaikki olla. Kyllä mä oon ihan kolmen sukupolven helsinkiläinen. Mutta kaikkien pitää käydä aina allukeilijoilla vai? No, joo, toisinaan, koska se on vähän niin kuin pakko. Sinne viedään kato nyt sitten. Tiedätkö mitä? Tuu käymään Kallen grillillä joskus Haaparannalla. Okei. Okay.